Oot sä nyt valmis? Joo. Tehdään sit hyvä. Okei, tehdään. Joo, mä laitan vähän musaa. Mä tuun näiden kanssa. Joo, tuu. Vähän siivalla. Fiksataan se on. No niin, tervetuloa meidän uuden videon pariin. Tänään aiheena on kikkeli kuvaus. En pääse sinne päin. No. Tää on hyvä kuva. Sama. Niin, yritä edes. Ota se kamera käteen ja kuvaa. Mitä? Mä edes näyt tossa kuvassa. Tuolta. Ai sä otat. Ota sä. Aivan järkyttävä. Ota uus. Ota uus. Ryhdistäydy. Onks me frendejä nyt? Näyttä siltä, että mä kuristan. Ota uus. Onks sulla joku vaiva, kun käsi tärisee noin paljon? Kuva on epätarkka. Mikä tää sun ilme on? Voit ottaa itse tästä nyt ihan oikeesti kunnolla. No selvä. Se oli sitten siinä. Treenaa nyt vähän ekaan, että mä otan mitään kuvia. Oot sä kuvaava video? No ota kuvia. Okei, okay, valmiin. Tää on nyt ihan hyvä. Mennään. Okei. Joo. Hei. Joo. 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 Toi on hyvä. Okei. Okay. Joo. Okei. Okay. Kuinka paljon? Näytä sitä haukkaa vähän. Ei sillä puolella ole yhtään vettä. Vähän vettä. Joo, vettä. Pari fitnesskuvaa. Nois. Käänny vähän. Joo. Näytä ojentai. Ihan hieno. Joo. Joo. Hei, kiristä mä haluun paita. Okei. Joo, pistetään ne näkyviin. No niin, aina tuolla. Näkyy se. Jei. Otetaan vielä yksi. Joo, otetaan. Peppuseen. Joo, peppuseen. Oli muuten hyvä idea, että mä laitan näitä talviin. Näyttää vaan paremmin. Mä oon tosi hyvä. Mä oon todella tähän vaan. Otetaan sit yks hyvä kuva. Ei oikein kimalla niin hyvin. Vähän lisää valoa. Mitä sä teet? Otan kuva. Tolleen hyvä. Miten mä asettelin sitä? Asettelin ne jotenkin silleen hyvin, silleen jotenkin rinkulaa, heitä tää kala siihen päälle. Joo, otetaan se. Ja noin siihen kylkeen. Moi moi. Siinä. Mistä? Ah, joo, hyvä. Katsotaan silleen, että siihen tulee hyvä valo tohon kameraan. Joo, laita se nakki siihen takas. Joo. No niin, nyt tulee. Hyvä semmonen vesipitoisuus siihen. Oho, nice. No istu vaan siihen, Oon silleen niinku oot oisit syömässä just. Joo. Vetä se koko kala. Nice, se on, siis tää on törkeä hyvä. Mä oon hyvin. Joo. Mä oon oikein loistavin. Ja kurkkua vaan menee. Tää on niinku äijä tuhannut se. Joo. Troy Gangster. Okei, joo. Nää on hyvin. Nice. Nyt mennään.